taikinaa varten tarvitset kattilan. Sitten tämmönen vispilä on ihan hyvä, ei pakollinen. Ja sitten tämmönen puuhaarukka, lasta tai joku muu vastaava tämmönen on tosi hyvä tässä näin. Mä oon mitannut valmiiksi kaikki tämän soodataikinan ainekset, eli ensin laitetaan 2 desiä ruokasoodaa. Sitten tulee desin verran maissitärkkelystä. Ja sitten tulee 1,25 desiä vettä tänne näin. Ja nämä kaikki sekoitetaan täällä. Tää kaikki vesitipat tuota mukaan. Sekoitetaan täällä kattilassa. Voi vähän pöllyä tuo taikina. Ja semmoiseksi tasaiseksi massaksi tässä ennen kuin se laittaa tonne levyyn päälle kiehumaan. Noin. Sitten tulee tämmöistä, vähän niin kuin vähän paksua maitoa olisi tämä taikina. Ja sitten nostetaan tää tonne levylle, tämä kattila. Aina kattila tähän levylle ja sitten sekoitetaan koko ajan tätä taikinaa, ettei se pala pohjaan tonne noin. Ja sitten se samalla sitten lämpenee tasaisemmin ja alkaa muuttua semmoiseksi kiinteämmäksi taikinaksi. Ja aluksi tuntuu, että tässä kestää aika kauan, mutta sitten lopulta se taikina, kun se lähtee sitten kiinteytymään, niin se tulee aika nopeasti. Sitten jos ei halua käyttää tätä lastaa tai tämmöistä vispilää, niin sit voi myös vaihtoehtoisesti sekoitella tällä puuhaarukalla. Tätä meidän taikina alkaakin jo kiinteytymään ihan mukavasti tässä. Ja jos kattilan pohjaan jää jotain tämmöistä, niin se yleensä lähtee sillä, että vähän annat sen likoon, niin yllättäen tuleekin aika puhdas kattilan pohja sen ruokasoodan ansiosta. Noin. Ja se tulikin sitten tosi nopeasti tää muuttui tämmöiseksi kiinteäksi taikinaksi. Otetaan levy pois päältä. Ulhoon vähäksi aikaa jäähtymään tämän taikinan. Ja sitten kun se on vähän aikaa jäähtynyt, niin että se on semmoinen käsin kosketeltava, niin sitten me jatketaan sen työstämistä. Jos haluaa, niin voi laittaa sen jäähtymään niin tämmöiseen liinan alle, niin se ei myöskään kuivu liikaa, että sen neste ei haihdu sieltä. Ja nyt odotellaan hetki aikaa, että ne taikinat siinä vähän jäähtyy. Sillä aikaa voi laittaa vaikka sen kattilalle. Nyt kun taikina on lämmennyt tai jäähtynyt vähän paremmin tai enemmän, niin sitten tätä pitäisi vähän aikaa vaivaa tätä taikinaa. Kauhean vaikea sana vaivata. Ja tää voi edelleen tuntua vähän kuumalta, niin kannattaa antaa aikuisen tehdä tämä homma. Ja sit jos haluaa tähän vähän väriä tähän taikinaan, niin mulla on käytössä, ei ole siis pakko käyttää, mutta mulla on tämmösiä vanhoja elintarvikevärejä, tämmösiä geelejä, joista on mennyt päiväys jo varmaan 2 vuotta sitten. Mutta nämä edelleen toimii tämmöisessä askartelussa ihan hirveän hyvin, niin otanpa tästä, katsotaan tämmöinen vaaleanpunainen, saadaanko tästä tämä korkki ja nämä jutut auki, huomaa hyvin, että on mennyt vanhaksi. Niin tämmöisellä tikulla, hammastikulla on hyvä ottaa tästä täältä tämmöistä väriä. Sitä ei tarvitse olla mitenkään hirveän paljon, sitä itse asiassa tuohon taikinaan, kun tuossa on enemmän, niin laittaa sitä väriä. Ja mä haluan nyt tehdä tästä tämmöiseen 2-värisen ja laitan ton vaaleanpunaisen tai rosan värisen lisäksi tänne vielä keltaista väriä. Otetaan sille uusi oma tikkuniemen värit sekaisin ja taas pyöräytän sitä tuolla kielipurkissa. Ja laitan, teen tänne vähän tämmöisiä viivoja.
Sitten jos näitä värejä käyttää, niin tämä on aika sottusta puuhaa, että tästä tarttuu tätä väriä, mutta sitten tällei, jos haluaa semmoista tosi tasasta väriä, niin sitten vatkaa tämän, tai sekoittaa tämän värin tänne tosi tarkkaan, mutta mä haluan tämmöistä, että tämä ei ole ihan tasasta, tämä väri, että tulee semmoisia erilaisia kuvioita tästä taikinasta, niin en tee kauhean tasaista tästä taikinasta. Noin. Ja nyt se on sekoitettu. Tässä välissä kannattaa käydä pesee kädet, niin sitten ennen kuin ottaa seuraava vaihe. Nyt mulla on kahdessa kulhossa tätä taikinaa. On tämmöistä ihan valkoista taikinaa ja sitten on tämmöistä oranssikeltavalkoista. Vaaleanpunaista piti sanoa. Ja sitten tätä taikinaa, tätä voi vielä pyöritellä vähän kädessä. Ja kun tää on vielä hetken saanut tuossa ilmassa olla, niin tästä tulee vähän tämmöistä paljon paremmin käsiteltävää. Pöydän suojana kannattaa, tai tätä kannattaa tehdä leivinpaperin päällä, koska sitten nämä osat on helpommin liikutettavissa tästä leivinpaperin päällä. Lisäksi tarvitset kaulimen. Ja sitten mulla on tämmöisessä rasiassa, niin kaivoin mun piparkakku- tai keksimuotteja. Ja voi tehdä vapaalla kävelyllä kuvioilla, mutta mulla on sattunut löytyä tämmöinen perhosmuotti ja sitten tämmöinen, tää on joulupiparimuotti, mutta tästä saa kivoja kukkasia. Ja sitten mulla on kuplamuovia, jolla voi kaulia tähän kuvioita tähän taikinaan. Ja sen lisäksi mulla on tosi vanha, ei käytössä oleva tämmönen virkattu pitsiliina. Se on äärimmäisen hyvä tähän hommaan. Ja sitten on tämmönen vähän paksumpi. Tää ei ollut ehkä niin hyvä, kun mä testailin aikaisemmin tätä taikinaa, miten se toimii. Niin. Mutta katsotaan, mitä nyt tulee. Kannattaa lähteä tälle vähän varovaisemmin kaulimaan tätä taikinaa. Mitä ohuemman taikinan tai kaulitset, niin sitä hentoisempia näistä tulee, mutta sitten ne myös menee aika helposti rikki. Mitä paksumpia teet, niin sitä enemmän niille pitää tai kannattaa antaa kuivausaikaa, että tulee. Nyt haluan kokeilla tällä kuplamuovilla, että minkälaista kuvioita. Laitan sen tuohon. Samalla kuin kaulin, niin tässä tulee näitä kuvioita tuohon kohtaan. Ja tämä on siitä kiva taikina, että tätä voi sitten useamman kerran kaulia. Tätä ei mene miskään tää taikina. Ja kun huomaa, niin nyt tähän tuli tähän taikinaan, niin tuommoinen kuplamuovikuvio. Ja nyt mä haluan tehdä tämmöisen perhosen tällaisella kuplamuovikuviolla. Sitten mä painan sitä. Ja sitten jos kotoa löytyy joku sellainen tosi ohut veitsi tai lasta, tai sitten joku tämmönen paletti, niin nämä on hyviä, että siinä vaiheessa, että kun ottaa irti tota perhosta tosta, tai sitä mitä on tehnytkään, no tää lähteekin itse asiassa tässä mukana. Tää olikin näppärä. Aina ei käy näin, niin sitten voi tänne sivumpaan laittaa sen perhosen. Sitten jos haluat siitä semmoisen, että sen saa roikkumaan, niin sitten tässä vaiheessa kannattaa tehdä reikä. Mulla on tämmönen varrastikku, niin täällä tylpällä päällä, kun tää on paksumpi, niin sitten varovasti tukee tätä ja siihen kohtaan painaa, missä mihin sen reijän haluaa tehdä. Ja sitten kun siinä vaiheessa, kun tää on valmis, niin sit voi veitsellä ottaa ne kaikki ylimääräiset kuviot tästä pois. Noin, pistetään toi hetkeksi sivuun, sillä nyt mä haluan tehdä tuolla kuviollisella. Ja sillä kuviollisellahan siis siitä saattaa lähteä sitten väriä niin kaulimeen käsiin, niin kannattaa olla silleen varautunut siihen. Ettei vaikka ihan valkoisilla vaatteilla lähde näitä askartelemaan. Mutta koska se on elintarvikeväriä, niin se lähtee pois. En tiedä, että jos laittaa nestemäistä elintarvikeväriä, niin kuinka paljon että sitä kannattaa ottaa tosi vähän kerralla, jos haluaa kuvioita, että miten se vaikuttaa tähän. Mutta tämmöiset kielimäiset värit toimii tässä ihan hyvin. Nyt mä haluan tähän vähän pitsiliinakuvioon.
yksi liina tähän näin. Voi olla, että on hyvä, että siirtää kokonaan erilaiselle leivinpaperille tämän valmiin tuotoksen, mutta se on ehkä helpompi sillä esineellä tai kuviolla. Noin. Tästä tuli tämän näköinen kuvio. Ja nyt mä haluan siitä tehdä tämmösen kukkasen. Ja sitten tää osuu tosi kivasti tää keskiosa tästä pitsiliinan kuviosta. Niin tulee tommonen kukkakuvio tohon noin. Niin mä painan siitä kukkakuvion. Sitten taas voi tehdä useamman samaan aikaan, mutta mä haluan nyt tehdä yksitellen nää. Ja kuten huomaatte, tää on helposti tämmöstä hajoavaa tavaraa. Noin, ja sitten tässä vaiheessa teen siihen sen reijän. Ei tule ihan suoraa, ei se haittaa. Noin, ja sitten multa löytyi vessapaperirulla, ja tätä kun vähän ei ottaa siitä pyöreästä muodosta pois, niin sitten saa tämmöisen kivan pääsiäismuodon munan muotoisen. Ja tämä on vaikka tommonen kuvio, niin se käy ihan hyvin tämmöisenä pääsiäismunan muotoisena. Tehdään vielä tämmönen. Mahtuisiko tää tähän? No just mahtuu, kun asettelee tohon kohtaan, niin tehdään yksi perhonen vielä tästä. Ja sitten kun taikina on vaikka ihan loppuvaiheessa, ja sitten jos haluaa sille vähän muotoa sille perhoselle, tää on aika tämmöstä haurasta tää taikina tässä vaiheessa, kannattaa käsitellä varovasti. Noin, niin sit voi esimerkiksi joko tämän vessapaperirullan päälle tai sitten kaulimen päälle, kun jättää tälleen vähän noinpäin, niin näin. Sitten kannattaa tukea sitä mahdollisesti kaikilla muilla jutuilla ja jättää sen siihen kuivumaan, niin sitten saa semmoisia vähän kaarella olevia perhosia tehtyä. Noin. Kun olet antanut ihan rauhassa muutaman päivän tai kaksi kuivua sen koristeen, minkä olet tehnyt, huomaat, että tähän tulee tämmöinen kaunis, nätti, vähän kimmeltävä pinta. Mutta sitten huomaat, että myöskin, että täällä on tämmöistä rosua ihan hirveästi, niin sitten voi ottaa vaikka keittiöveitsen, jonkun tämmöisen pienen terävän, ja sillä ihan varovasti ottaa täältä tätä rosua pois. Joko tälleen kuoputtamalla tai sitten ihan sitten, että leikkaa. Tai mahdollisimman varovasti, koska tää on vielä vaihe, missä tän saa rikki. Noin. Sitten sä voit valita, jos sulla on kotona esimerkiksi villalankaa. Villalanka on tosi hyvä. Mulla on nyt tässä tämmösiä erilaisia naruja. Niin täältä ottaa itsellesi semmosen kivan narun. Itse voi päättää, että minkä pituista, minkälaista. Ja sitten jos haluaa vähän tällaiseen, että laittaa tälleen vähän syvemmälle tämän tai pidemmälle tämän solmun, niin sitten voi tehdä esimerkiksi vielä rusetin siitä loppulangasta. Niin, että sitten tekee tämmöiset lenkit ja kiepauttaa tämän toisen lenkin ali tai ympäri ja sitten vetää, niin sitten saa tämmöisen kivan näköisen. Ja sit voi laittaa roikkumaan sen tonne jotenkin. Laitetaan tämä roikkumaan tänne näiden muiden kaveriksi. Ja näitä koristeita voi laittaa vaikka roikkumaan tämmöisiin oksiin tai ihan mihin vaan. Tai antaa muuten vaan ystäville ja perheenjäsenille ja isovanhemmille lahjaksi ja tuomaan tämmöistä keväistä pääsiäistä mieltä kaikille. Sellainen helppo ja tosi nätti pääsiäisaskartelu on sellainen kontaktimuovista ja silkkipaperista tehty sellainen ikkunalle koristeeksi oleva pääsiäismuna. Ja se lähtee niin, että otetaan tämmöistä kontaktimuovia
Noin. Ja tää on vähän taipuvaista mennä tälleen mutkalle. Ja sit jos ei halua, että se on, niin voi ottaa joko silleen, että kääntää näitä reunoja vähän tonne alas. Tai sit mulla on erikseen tässä teippiä. Ja toimii hyvin täältä. Noin. Niin laittaa joka kulmalle tämmösen pienen, tuosta saakin jo kahdelle kulmalle pätkän teippiä. Niin on hieno tämmönen mytty. Niin estetään sillä, että se ei mene tolleen päällekkäin ryttyyn. Ja leikkasin etukäteen erilaisia silkkipapereita ja nyt tässä sulavassa hienossa taiteellisessa järjestyksessä laitan näitä tänne koko tämän muovipäivän. Se ei haittaa, että ne menee päällekkäin, koska sit siinä, jos nämä menee päällekkäin, niin sitten syntyy semmoisia kivoja geometrisia kuvioita. Sitten jos haluaa, niin voi tehdä tarkkaa semmoista, että nyt tulee semmoisia raitoja, että tuosta tulee punainen kerros tai sininen kerros tai vihreä tai minkä ikinä väristä silkkipaperia sulla onkaan käytössä. Niin laittaa niitä. Nyt on kyllä punaista aika paljon, pistäisi vähän punaiset sivuun. Ja mitä paksummin laitat, niin sitä tummempia siitä tulee ja sitten sitä huonommin se läpäisee valoa. Ja sitten jos laittaa tälle ohuita kerroksia, niin sitten se heijastaa paremmin sen valollakin. Eikä se haittaa, että sinne tulee. Se on itse asiassa aika kivan näköinen, jos se elää. Vähän ryttyy se silkkipaperi. Nyt otetaan valkoista. Mahdollisimman tarkkaan niin, että kaikki tämmöiset rakoset olisi peitetty. Ja voit täyttää tämän koko paperin, mutta sitten kannattaa, sulla on mallina tämmöinen, että tulisi se peittäisi lähinnä tämän koko, tämän pääsiäismunan kokoisen alueen, niin se riittää kyllä niin kuin kuitenkin. Niillä oli vielä tuolla. Paljaita kohtia, niin laitetaan sinne vielä paperia. Olisikohan se sitten valmis? Nyt näyttäisi, että tarvitsee tonne. Varoisi ehkä tuohon, niin näyttäisi, että on kaikkialla paperia. Sitten seuraavaan, se on helpoin tehdä, jos sen tekee jonkun muun kanssa, mutta se onnistuu myös yksinkin. Niin otetaan toinen samankokoinen pala tätä kontaktimuovia. Toivotaan, että se ei mene ryttyyn. Ja lähdetään, kannattaa yrittää, jos tämä ei liimapuoli, niin sitä saa vähän tänne taiteltua näin päin, niin sit se on helpompi lähteä tästä asettelemaan tämän päälle niin, että menisi suht
kohdikkain. No ei kyllä mennyt ihan kohdikkain tämä. Mutta sitten voi laittaa ne niin, että ne on molemmilla puolella. Mutta kahden henkilön kanssa tämä on helpompi tehdä. Sitten laitetaan tämä pääsiäismuna muotti tähän näin. Ja sitten mustekynä on äärimmäisen hyvä. Lyijykynä näkyy himmeesti. Mulla on tämmöinen permanenttitussi. Ja piirretään tämän pääsiäismunan. No, tulee tästä ainakin painaa, jos ei muuta tästä kynästä. Valitsin nyt maailman huonoimman tussin tähän hommaan, mutta ehkä tästä jää painauma tähän muoviin. Mutta tekee kuitenkin tämän muotin muodolla tähän kuvion. Joo, kyllä sen näkee leikkaamaan. Ja sitten ottaa sen irti tästä pöydästä ja leikkaa tuon kuvion ääriviivat tästä. Irti. Sitten tässä kohtaa yleensä huomaa, että tuolla olikin tommonen rako vielä, mutta se on itse asiassa aika kiva, että sinne jää vielä niitä rakosia. Se on ihan umpinaisesti. Tuli tämmönen läpinäkyvä pääsiäis, tai tämmönen tässä näkee läpi. Sitten jos haluaa tähän reijän, niin voi tehdä reiittimellä, tai sitten ihan vaan saksilla reijän, niin voi laittaa sen roikkumaan. Tai sitten sen voi laittaa ihan tällä lailla ikkunaan kiinni, tulee tämmöisiä hauskoja pääsiäismunia ikkunaan. Voi laittaa tänne ikkunalle kiinni, tai voi jättää roikkumaan tolleen